No siis lähinnä tulee mieleen vaan niinku se, kun tässä omalla mökillä istuu, ottaa sauna lämpöä kivijalkaasti. Niin kuka se oikeesti on niinku keksinyt, että se järvi oikeesti tulee niinku tälleen rantaan asti? Ja sitten niinku sitä vettä tosiaan on siellä pohjaa asti. Se järvi niinku alkaa siitä heti rannasta. Sitten taas niinku katsoo tuonne vastarannalle, kun siellä on niinku noin puut on heti tuossa rannassa niinku reunimmaisina puina. Sitäkin tossa soutelis ja jos ei oikeesti noin rannan lois noin puut niinku reunimmaisina tossa, niin huomasin tuossa keskellä mettää kohta soutelemassa, jos ei niitä reunimmaisia puita olisi. Ja tosi vikkusti niinku tiedät, on laitettu puut reunimmaiseksi. Just ne reunimmaiset puut, metän reunimmaiset puut. Ettei ne oo keskellä mettää. Mietin nyt yhtäkkiä kävelet jossain pöpelikä. Sitten sieltä tulee semmonen hitomonen rykkelmä reunimmaisia puita yhdessä kasassa. Olisiko se saunako?